Joo, hyvää keskiviikko iltaa. Nyt ollaan siis sillan puolella ja kohta käännetään. Kello lähestyy 6:00 tosissaan. Vähän harmittaa. Miten pizza on ollaan, niin tilata pizzaa, niin se sovellus on aivan seula. Nyt kun olisi niin halunnut pizzaa, on niin puhki. Tänään olisi halunnut vaan tilata pizzaa, löytää sohvalla ja katsoa leffaa. Oma maani, ei. Ei toimi. Pakko lähteä kookkarilta hakemaan pakastepizzaa. Pakastepizzaa kookkarilta ja sitten vähän täytelakuu tosta. Ja Heseltä. Vähän ateriaa. Tää täytyy nyt kattoo, mä en tiedä, mutta kyllä mä nyt luulisin, että mä jotain. Olisin halunnut Heseltä vähän, mutta katsotaan nyt, kun mä en aina jaksaa syödä niitä. Järkyttävä se on lihaperunassa laatikko ja sitten lihamakaronilaatikko, mutta ei jaksaisi tehdä mitään. Nyt on niin veto pois, ettei kyllä jaksa alkaa tekee yhtään mitään ruokaa. No. Kookkareilta vähän pakastepizzaa. Etkäri tai grandioosaa, katsotaan nyt. Vitsi vähän havajii. Tuntuu, että tässä nyt on liikaa koko aika, niin kuin pitäisi vähän jarrutella. Pitäisi välillä levätä, kyllä musta tuntuu, että on niin poikki. Ensinnäkin tulee nukuttua jotakin niin vähän, kun ei ole aikaa nukkua. Ei ole aikaa nukkua, niin tulee nukuttua niin vähän, niin nyt kello ei ole edes 6:00, niin mä oon ihan sipit. Mä tiedän, onko se tää kevät taas, mikä väsyttää. Tää valoisuus, tää on vähän sit semmoista, että tää lämpöinen, että se voi olla, että sekin on siitä. Mutta kyllä nyt joutuu tahtia, kyllä on pakko niinku hillitä tahtia. Ei tästä ei tuu muuten mitään, mä oon muuten ihan piipussa. Ei vaan niinku pitää jotain jättää vaan pois. Varmaan se yöllinen PS-pelaaminen pitää nyt vähän vähentää sitten. Viime yönäkin pelasin mä yhteen asti NRiin. Mä nousin 6:00 taas ylös ja sit siitä lähtien taas on vedetty. Ollut veto päällä. Kahvia koneeseen ja vessaa tietysti. Aamuvessa, mikä kestää 15-20 minuuttia aina. Ihan vakio homma. Siinä voi heräillä. Se olikin taas jo tien päällä ja nyt se on taas kun mökillä tietää. Alkaa taas vähän operaatioa. Nukkumistiloja pitäisi vähän sorvata ja muuta. Pitäisi tehdä vähän lisää tilaa. Majoitustilaa pitäisi vähän klaarata lisää. Semmosta se on. Ei kannattais liikaa. Tää voi välillä malttaa tota niin. Nukkua. Välillä on pakko nukkua. Pakko niitä oikea pakasta pizzaa. Nyt ollaan kookkarilla. Ennenkin on sulla. Älä sinä nyt tuu sieltä, että mä mennään mitään sun kaikkeen.
runnannut sieltä. Mä en ymmärrä, miksi et äsken voinut tulla. Sieltä nyt piti sit lähteä. Oliks noilla sama? Ehkä ne oli samaa seuratta. No, täytyy laittaa muuten porkkikiekko, ettei sanomista tästä. Noin. Joo, kookkareille pakaste pizza. Kookkareille tällä kertaa varmaan pointsi. Pizza online ei saa tällä kertaa pointsia.